Tervetuloa Arskasukki takaisin Marvel DSN läpipelun pariin. Jakso numero 3 Arskapelysiska tässä ja jatketaan 156 roudaamista. Ja kuskina toimii tällä kertaa Princess Peach, koska menemme järjestyksessä kaikki hahmot. Mutta en ole avannut vielä Robia tähän peliin, joten se pitäisi aukaista. Nyt Star Cup, Deco Pass, TikTok Clock, Mars Circuit ja Airship Fortress. Eiköhän lähdetä kisaamaan. Ja DK Pass nähtiin viimeksi Mario Kart 7:ssa nähtiin. Sitä paitsi nykyään päivänä ei nyt kun puhuttiin Mario Kart 7:sta, se tulee 3DS:lle, niin teille varmaan herää kysymys, että missä ne minun lupaamani Omega Rubin vihimatsit oikein ovat, kun minä niitä nyt vuoden alussa niin ahkerasti tein viikoittain. Yleinen syy siihen on, että mä en aina jaksa rakentaa Pokemoneja. Kuten huomaatte, minulla on Power Safe, jolla mä pystyn siis antamaan niille täydelliset IV-arvot ja kouluttamaan ne kilpailusiksi, ettei mun tarvi itse sitä tehdä. Se helpottaa elämää suuresti. Mä käytän sitä vaan Power Savea vaan kilpailusten Pokemonien rakentamiseen nykyään. Et mä siihen en ole edes huijannut Pokedexia niis täyteen. Aion itse sen täyttää. Siis Vihimatsa ei ole tullut sen takia, koska haluan tehdä ne Pokemonit ensin. Elikkä mun projektina on ollut tämän vuoden aikana tehdä kaikki Pokemonit kilpailusiksi. Ja sitten mä vasta voin alkaa tekemään näitä, ei nyt ihan kaikkea, siis niitä pienimpiä muotoja, mut rulettia varten, kun mähän puhuin ruletista, että 3 Pokemonia, siis mä menen Battle Spottia, menen käyttämään niitä. Ja sit Donkey Kong omassa radassaan saa pataan ja minä saan omasta banaanista. Nää laatikot ilmestyy aivan saamari hitaasti. Niin, vihimatsit tulee vasta sitten, kun mä oon saanut kaikki boksut tehtyä, eli tällä kertaa mä oon johtossa. Mut niitä mä teen, yritän tehdä niin paljon kuin mä jaksan niitä. Eli mä yleensä teen 6 Pokemonia päivässä. Sen mukaan lukee, mitä mä en ole vielä tehnyt! Meikäläinen on 3. tässä kilpailussa. Isot kyriläät menevät ohitseni. Niin, vihimatsit tulee vasta silloin, kun mä oon tehnyt kaikki Pokemonit. Siis niinku jokaisesta sukupolvesta. Mahdollisesti näitä vihimatseja alkaa tulla vasta syksyllä. Ja syksyllä mulla on ylioppilaskirjoituksia, joten silloin mä en ehdi kamalasti mitään tekemään. TikTok Clock! Nähty viimeksi Market 8 ja tämä versio TikTokista on mielestäni hirveä. Markat 8 versio on tehnyt tästä paljon paremmin. Tästä menee gliderit ja nää rattaat on sinipunaisia. Tää mutka on lyhyempi ja toi kello on vähän nurkemmassa kohtaa. Kello olisi niin kuin tässä kohtaa. Mun kanavan Mario Kartti vappukartista löytää varmaan TikTok-login, niin sieltä voitte katsoa, että minkä näköinen se on. Ja Mario Kartin itsekin, jotka omistaa Mario Kart 8, niin tietävät jo minkä näköinen DSN TikTok-klokki on ja
ottaa banaani apina. Tonttintun. Pääsen matkaan vielä. Näillä on kova vauhti näillä kavereilla. Miksi et sä käytä siinä Bowser? Miksi et sä käytä siinä Bowser? Kyllä. Anteeksi, keskityn kilpailuun, niin. Viimeisen kerran. Wifi-matsit tulee syksyllä. Sitten kun mä saan kaikki boksut tehtyä, mä koitan joka päivä tehdä 6 Pokemonia. Ja jos mä etenen vauhdissa, niin saatan jo elokuussa upata ensimmäiseen Wifi-matsia. Saattaa olla rulettiakin. Ei tiiä. Kuule, katsojat, ei tiiä. Mutta TikTok Clock voitetaan ja me oltiin... Millä siellä me muuten oltiin kolmansiin? Marsirkuit ei nähty missään pelissä, mutta Mario Kart 9 veikkaisin, että tulee seuraavaksi. Kerrankin mä saas niputtaa. Tää on mun mielestä yks hienompi näitä Marsirkuitteja. Ja toi Mario Kart 8. Varmaan siksi ne ei ota Figure 8 sirkuittia tonne Mario Kart 8, koska se jo näyttää tältä. Ja anteeksi, tuo seinään osuminen johtui siitä, että joutuin taas heiluttamaan tätä tietokoneen hiirtä toisella kädellä, ikävä kyllä. Koska muuten tää näyttö muuttuu pimeäksi ja muut menee hermoon. Pommi tulee, pommi räjättää ilmaan kaikki. Yes. Oh yeah. Ammatti! Samari Loki! Osuin sen takia seinään! Aina minä keksin jotkut tekosyyt, mutta kyllä se on totta. Et mene Bowser minun ohitseni. Sinä jäät siihen. Ja tiput viimeiseksi. Sinä et minun mestaruuttani syö. Minun mestaruuttani ei vie mikään yksi paksu dinosaurusotus. Dinosaurusotus, joka ääntelee. Juuri ihan samalla tavalla. Hän voitti jo, mutta ei se mitään. Donkey Kong voitti, mutta se ei haittaa minua. Itse asiassa se haittaa kyllä ihan saatanasti, me ollaan tasapisteessä. Minun pitää voittaa Donkey Kong ja Bowser, molemmat. Örsi Porters nähty viimeksi Mario Kart 7:ssa. Jukeboxi kertoi, että hän on täällä oikein vauhtihirmu tässä radassa. Ja kyllä se oli totta, minä kilpailen häntä vastaan Örsi Portersissa Mario Kart 7:ssa ja kyllähän... Kyllähän minut sinä peittosi, mutta minä peittosin hänet SNES Rainbow Roadissa. Siinä on meidän erot. Toinen on kovempi toisessa ja toinen toisessa. Vitu laki. En näe, että nouseeko myyrät. Ja Juke on tehnyt tästäkin oman remixiversiossa. Menkää tilaamaan Juke. Hän tekee hyviä musiikkia. Sillä taidolla mitä hänellä on. Ei nyt mene ihan halutulla tavalla tämä kilpailu.
Miksi tämä laki? Miksi tämä laki on niin hirveä? Laki on paska. Arskan lakibiisi. Siinä on yksi ongelma poissa jaloista. Mutta ensin pitää voittaa Donkey Kong! Miksi minä en saa asetta koskaan tässä vaiheessa rataa? Wii! Donkey Kong pilasi kaiken! Donkey Kong pilasi kaiken! Vittu! Ei voi olla todellista, ei! Viimeisellä metrillä se tönäsee mut banaaninsa kanssa. Satana apina. Ei voi mitään. Eikä avattu uutta kappia, koska minä teen sen ensi kerralla ja jätän nyt rekordaukset tähän. Ja minä nyt lähden tekemään jotain muuta. Eikä nyt en vedä sitten spesiaalikappia putkeen, elikkä silloin voidaan puhua sitten muista asioista. Kiitoksia kaikille Arskasakin kansalaisille. Siinä näette vähän spoilereita, mitä rataa tässä tulee näkymään. Ette enää. Niin, ensi kertaan Special Cupiin, se on morjens!